No niin, morjesta vaan kaikille, se on Rapsu täällä taas. Erittäin hyvää päivää sinne teille ruudun toiselle puolelle. Tosiaan FIFA 16 alkaa olla pikkuhiljaa haudattu. Tai no ei nyt ehkä ihan vielä, mutta pikkuhiljaa FIFA 17 rupeaa kolkuttelee ovella. Joten me voidaan kohta sanoa hyvästi näille FIFA 16 videoille. Mutta vielä pari videoa on tulossa multa. Ja tänään vähän erilainen aihe. Tänään tehdään pari squad buildingia, mutta tänään käytössä me ei pelata yhtään peliä. Elikkä mä teen kaksi squadia. Ja ne joukkueet koostuu sellaisista pelaajista, joista mä oon itse pitänyt tosi paljon tässä FIFassa. Eli kaikki käytännössä parhaat, mitkä pelaajat, ketkä mulla on toiminut tosi hyvin tän FIFan aikana. Niin että mä teen kaksi squadia niistä. Käytännössä mä en pelaa niillä ollenkaan, koska mulla ei ole rahaa oikeasti ostaa niitä. Mä teen tää niinku concept squadilla. Tää voi olla jonkun mielestä tosi tyhmä juttu, mutta tässä on tosi paljon kalliita pelaajia, mitä mä oon käyttänyt. Ja mä haluan vaan jakaa ne teidän kanssa. Mä en valitettavasti nyt mulla ei rahaa ostaa niitä kaikki tähän samaan aikaan. Mutta toivottavasti pidätte edes tästä tyylistä. Te voitte olla eri mieltä mun kanssa totta kai. Tää on vaan mun henkilökohtaiset niinku valinnat. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään katsoa, että mitä kaikki mä oon pelaajia valinnut tonne. No niin, eli nyt me ruvetaan kasaamaan tätä joukkuetta. Ja mä nyt joudun käyttämään vähän tätä lunttilistaa, mikä mulla oli täällä. Mä muistan varmasti kaikki, että tulee oikeat pelaat nyt tähän. Et tässä on nyt se mun ykköskuori. Tässä on niinku ihan kaikki parhaat jokaiselle näille pelipaikalle, mistä mä oon tykännyt eniten näin FIFAn aikana. Eli lähdetään liikkeelle tuosta vasemmasta laidasta. Sitten tulee Marco Reus. Tää nyt oli aika ilmiselvä valinta. 91 kortti. Tää on ollut aika sairas. Peli 35 plus 11 tehopinnat. Et mä oon tykännyt tosi paljon. Täällä oli ihan sairaat statsit. Muutenkin mun lempipelaaja in real life, niin se oli aika helppo valinta. Ja sitten meillä tulee kärkeen, eli Tots Ben Yedder, 88 pace, 90 dribbling, 91 shooting, 87 passing. Tää on aivan älytön näijä. Siis tää on oikeesti paras kärki mun mielestä, mitä mä oon käyttänyt koko pelin aikana. Ja tää ainakin, kenet mä oon omistanut. Totta kai noissa drafteissa voi olla joku 95 beeli tai joku, en mä tiedä mitä kaikkea siellä nyt on ollut. Ehkä ne voi olla vähän parempia, mutta tää on semmoinen pelaaja, mitä mä oon itse käyttänyt, mun omilla rahoilla ostettu. Niin, sen takia se on mun mielestä paras. Viiden tähden weak foot, neljän tähden skillit, niin en mä voi pyytää enempää tosta äijältä. Toi on ihan sairas. No niin, ja oikein se laita tuli sitten Mkhitaryan. Ja se oli tämä Dodge-kortti myöskin. Elikkä 92 pace, 94 dribbling, 85 shooting, 92 passing. Elikkä tää oli myös erittäin hyvä kortti. Ja tää sopi tosiaan mun niinku Bundesliga kautta muihin hybrideihin erinomaisesti, koska mulla oli Auba myöskin tuossa kärjessä. Ja mun mielestä on ollut tosi hyvä, tai oli silloin kun mulla oli tää vielä omassa omistuksessa, niin oli mun mielestä tosi hyvä kortti. Elikkä tämä herra, Lassana Diarra, 83 pace, 86 dribbling, 58 shooting, 84 passing, 88 defensing, 80 physical. Tää oli niinku erinomainen kahden suunnan niinku keskikenttä. Tää on tosi hyvin puolustava. Tää oli vähän pieni äijä, mutta siis 83 pace, 86 dribbling, 84 passing, niin tää oli oikeesti tosi niinku hyökkäävä, rakentava, samalla kun se osasi puolustaa myös tosi hyvin. Niin tää oli ihan sikahyvä. Tää oli ihan sikahyvä. Eikä ollut edes joku 70 tonnia maksaa, niin mun mielestä se ei olisi niin kallis, kun olisi voinut ajatella. Sitten lähdetään Amitontille. Sieltä me saadaan, tämän te varmaan olisitte arvaa, eli Tots Ben Arfa. Tämä kaveri on jumala. Ainoa heikko on ehkä toi weak footti, mutta muuten aivan näytön. 88 pace, 96 dribbling, 93 shooting, 91 passing, 87 physical, 5 tähden skillit. Siis tää oli aivan käsittämättömän sairas kaveri. Siis tosi hyvä. Tää oli vähän kalliin, joku reilu parisataa tonnia, niin se maksoi silloin ainakin aikoinaan, kun mulla oli se vielä omassa omistuksessa. Mutta se oli ihan kaiken rahan arvoinen. Ben Yedder, Ben Arfa kaksikko. Siis siinä oli niinku maaginen. Siinä oli niinku niin maaginen porukka. Tai siis kaksikko. Joku teistä saattoi tän arvata. Elikkä Normi Vidal. Siis mä oon niin paljon hehkottanut tätä ympäri vuoden oikeesti. Tää on niinku niin hyvä kortti. 77 pace, 81 dribbling, 79 shooting, 83 defensin, 83 physical, 80 passing. Tää on niinku niin hyvä all around pelaaja. 3 tähden skillit, 4 tähden weak foot. Tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä myöskin molempien suuntien. Niinku näette, high, work great. Niin se tekee duunia molempiin suuntiin. Se on vahva, se on taitava, se on vähän kaikkea. Elikkä Vidal. Ja tää oli vielä kaikille suht halpa, 20 tonnia maksimissaan. Oli tossa vielä loppuaikoina. Ja tällä hetkellä vissiin paljon vielä halvempikin. Elikkä Vidal on niinku pelin mun mielestä paras peruskeskikenttä. Peruskortti keskikenttä. Ja sit mennään tänne puolustukseen. Elikkä David Alaba löytyy täältä vasemmasta laitapakin tontilta. 86 pace,
No, mä en tarvitse sanoa mitään muuta enempää. Aivan älytön näin. Tää on kans peruskortti, niin ei oo kovin kallis. No, 20-30 tonnia. No, niin ja näin. Mutta mun mielestä ihan sika hyvä. Mun mielestä ihan sika hyvä kortti. Elikkä normi Jerome Boateng tulee tänne. Tää on niinku toiminut tosi hyvin toi Vidal Alba Boateng kolmikko tossa. Niin käytännössä, no siis onhan tää peruskortiksi ihan sika hyvä. 79 pace, 87 defense ja 84 fysikaan, niin onhan toi ihan peruskortiksi ihan saakelin hyvä. Niin, eipä siinä nyt oikein esittelyä kaipaa, että kuitenkin yksi maailman parhaimmista keskuspuolustajista. No niin, ja sieltä tulee tosiaan Umtiti, Samuel Umtiti, 80 pace, 88 defense, 87 fysikaan. Elikkä tää oli aivan OP. Tää oli vähän kalliimpi siis silleen, kun miettii normaalisti 85 overall pakkia, mutta siis kun tää on Tots-kortti, niin tää oli joka pennin arvosta. Siis tää sopi just mun tohon Ligue 1 squadiin niinku kun nenäpäähän. Siis tää oli aivan älyttömän hyvä. Aivan älyttömän hyvä kaveri. Ja sit vielä tosta oikea pakki, Dani Carvajal. Nyt tää oli ehkä monesta tosi outo ratkaisu. Miksi mulla on normi Dani Carvajal siellä? No, käytännössä se on vaan niin helvetin hyvä. 81 pace, 82 defensin, 82 physical. Ois voinut ehkä vähän nopeampi olla, niin olisi tehnyt tästä ihan täydellisen. Mut käytännössä oikeesti, mulla oli Tots Bellerini, niin mulla oli jotain muitakin totseja täällä. Mut kyllä mä sanon silti, Carvajal varsinkin hintalaatusuhteeltaan on oikeesti varmaan pelin yksi parhaimmista niin kuin oikeasta laitapakeesta. Siis jotenkin, mä en tiedä mikä siinä oli, mutta ei vaan oikeesti maailmassa ole kovin montaa hyvää laitapakkia. Tai Dani Carvajal oli parempaa, joka olisi niin kuin sopinut mun pelityyliin. Ja mun mielestä tämä on niin kuin just mulle henkilökohtaisesti tosi niin kuin toimiva laitapakki. Sitten vielä puuttuu maalivahti. No niin, ja tosiaan nyt maalivahdiksi me ollaan nyt saatu tänne Manuel Neuer ihan normikorttina. Mä en oikeasti näistä maalivahdeista ole sinänsä niinku, tai mä en oikeastaan tiedä kuka on ollut paras. Mä oon vaan pelannut Manuel Neuerille ehkä eniten kaikista. Se on ollut ihan semihyvä. Mä oon saanut aika paljon voittoa sen avulla. Niin sen takia mä laitoin sen tohon ja se linkkas ton Boatengin kanssa muutenkin niin hyvin, niin mä ajattelin sen takia laittaa, että oikeastaan kaiken näköistä maalivahtia mä oon kokeillut, mutta kyllä tää Neuer kuitenkin ainakin yksi parhaista oli. Mä en oikeasti osaa laittaa näitä sinänsä mitenkään järjestykseen, koska se on vaikea, koska se, totta kai koko joukkueen taso vaikuttaa myös maalivahdin pelaamiseen aika paljon. Eli jos mulla on tosi hyvät pakit, niin silloin Mokke ei joudu edes välttämättä niin vaarallisia tilanteita torjumaan. Tosi vaikea ehkä tämä maalivahtihomma, niin sen takia mulla on nyt Neuer tässä, koska se nyt on pelannut ehkä mulle eniten, se on ollut ehkä keskimääräisesti varmin. Totta kai sillä on huonoja pelejä niin kuin kaiken muillakin Mokella, mutta tähän asti se on ehkä ollut paras mun mielestä. Ja tämmönen oli tämä mun ykkösjoukkue. Tässä on kaikki parhaat omasta mielestä, ketä kaikki mä oon käyttänyt tässä tän FIFAn aikana. Tässä oli tämä mun ykkösjoukkue ja nyt lähdetään kakkosjoukkueen pariin. No niin, eli nyt lähdetään rakentamaan tätä toista squadia ja lähdetään taas vasemmasta laidasta sieltä liikkeelle. Eli tosiaan näille tulee nyt Jevgen Konoplyanka. Tääkin on myös tää futtiskortti, eli tätä ei voi ostaa. Tää olisi pitänyt saada siitä turrauksesta. Ja tässä mun mielestä tää on ollut kans tosi niinku hyvä. 22 peli 19.4. Eli mun mielestä ihan kohtuullinen statsit kuitenkin yli piste per peli, jotenka mun mielestä oli ihan onnistunut kortti, 95 pace, 89 dribbling, 85 shooting, 87 passing, niin aika kova kortti ihan oikeesti. Mutta sitä ette voi ostaa valitettavasti, mutta se oli mun niinku kakkosvaihtoehtona Roissin jälkeen. Ja nyt lähdetään kärkeen. 88 Aguero, tää on nyt se niinku upgradettu Aguero, ja tää oli niinku tosi kova kortti. Siis tää on vaan tosi kova, 89 pace, 89 dribbling, 88 shooting. 4-tähden skillit, 4-tähden weak footiin, niin mun mielestä tosi hyvä kortti. Siis mä tykkäsin tästä ihan sika paljon. No niin, eli tänne oikeaan laitaan tuli nyt tätä Futies Mahrez, eli 85 overall kortti, 89 pace, 91 dribbling, 90 shooting, 90 passing sieltä tosiaan. 4-tähden weak foot, 4-tähden skill movesit, erittäin kova kortti, siis erittäin kova kortti mä sanon. Ja sitten siirrytään vaikka Cam Tontille, Kevin De Bruyne, 94 overall, Futies kortti, tää oli aivan älytön. Myöskin, mutta Ben Arfa oli vielä parempi, mutta silti tää oli kans tosi hyvä. Aguero De Bruyne combo kahdestaan oli aivan älyttömän hyviä. Siis 85 pace, 96 dribbling, 95 shooting, 98 passing ja 92 physical, niin en mä tiedä, tää oli vaan älytön. Mä en vaan keksi mitä muuta voi sanoa, mutta mä tykkäsin tosta ihan niinku sika paljon. Sitten mennään eteenpäin taas. Lokante löytyy täältä sitten. Tää oli mun kato Mahrezin kanssa samaan aikaan joukkueessa. Itse asiassa mulla oli Kolokante
se oli kaksi kerran mun squadissa. Se oli aikaisemmin mun ranska squadissa, nyt se oli toisen kerran sitten vielä, kun mulla oli tää Mahrez tossa. Niin. Tää on oikeesti kova. 85 pace, 84 dribbling, 75 shooting, 86 defensing, 82 passing, 85 physical. Elikkä tää oli taas niinku medium workratella. Aika hyvä molempien suuntien tota pelaaja. Oli kova vetää, oli siis tosi nopea keskikenttä. Kuitenkin tosi hyvät puolustustatsit myöskin, niin tota, oli kyllä oikeesti aika hyvä. Tänne tulee oikeastaan aika lailla vähän erilainen vaihtoehto. Tää on varmaan monen mielestä tosi outo päätös. Miksi mulla on Frank Lampard? No mut se oli ihan sika hyvä. Siis 75 pace, 83 dribbling, 91 shooting, 89 passing ja 82 physical. Siis tää oli tosi hyvä. Mulla oli tää niinku viikon verran ehkä joukkueessa. Tää oli ainoin tän heikkous oli se, että tää oli tosi vaikea linkata. Okei, tätä pystyi käyttämään tosiaan full niinku englantilaisjoukkueessa tai sitten MLS-joukkueessa, mutta kun MLS mä en saanut kovin hyvää tiimiä kasattua, niin tota, sen heikkous oli siinä, että se oli väärässä liigassa. Jos olisi pelannut jossain, tai jos pelasi vieläkin valioliigassa tai ihan missä muualla vaan isommassa liigassa, niin tää kortti olisi ollut vielä varmasti parempi. Mutta nyt kun tää oli vaikea linkata tuota muiden pelaajien kanssa, niin se teki tästä vähän niinku huonomman. Mutta mun mielestä niinku toi shooting oli hyvä. Tää oli ihan niinku hyvä kahden suunnankin keskikenttä. Niin tota, mun mielestä Frank Lampard ansaitsi paikan tässä tota keskikentällä. Elikäs Marcel Smeltzer löytyy täältä nyt siitä vasemman laitapuolustajan paikalta. Tosi niinku kova kortti myöskin. High work rated, 84 pace, hyvät puolustustatsit. Niin tota, mun mielestä oli kans tosi hyvä. Tää nyt oli aika samaa tasoa ton Alaban kanssa, mutta tää on huomattavasti kalliimpi, koska tää on Tots-kortti, niin se teki tästä huomattavasti kalliimman. Mutta tota, muuten oli kyllä kielemättä aika kova kortti tämäkin. Elikkä mä nyt olin valinnut tän Sergio Ramoksen. Tähän olisi käynyt myös vaikka Chiellini, mutta tota, mä nyt käytännössä mä tulin siihen päätökseen, että mä nyt halusin ottaa Ramosin tähän nyt, ja tota, tää on oikeesti mun mielestä aika lailla samantasoisia Chiellinin kanssa. Chiellini ehkä vähän fyysisempi taisi olla, mutta tota, kuitenkin realin mies sinänsä, niin jotenkin tää Ramos nyt vaan tuli sitten helpommaksi valinnaksi mulle itselleni. Ja sieltä löytyy kullipalli, eli 80 pace, 89 defensing ja 94 physical. Tämä oli peto. Jos joku on peto, niin tämä jätkä on peto. Kattokaa nyt sitä. Yön pimeä ratsu, en mä tiedä, mutta topa, tää oli ihan älytön. Tää oli ihan älytön äijä. Että ainoa heikkous ehkä toi medium work rate, mut muuten siis aivan käsittämättömän niinku kova puolustaja. Tuo oli suht pitkä, tosi voimakas kaveri, niin tästä ei kyllä tullut oikein kukaan ohi. Ja itse asiassa tosiaan tänne löyti Alessandro Florenzi normikortti. Itse asiassa tääkin oli upgrade-kortti. Mutta tota, tähän mä en oikeastaan keksinyt edes parempaa. Mä alan miettiä, että mä oon käyttänyt kyllä jonkun verran joo RB:tä, mut loppupeleissä ei ne ole mitenkään älyttömän hyvin ollut. Niin tota, Alessandro Florenzi niin on oikeasti maksaa joku tonnin about, jos ei sitäkään. Niin mun mielestä on oikeasti siihen nähdä niinku älyttömän hyvä kortti. Siis tästä olisi ollut kyllä vielä noita Team of the Week-versioita, mutta ne on mun mielestä tosi kalliit taas. Ja tää oli niinku itsessään niin mun mielestä aika hyvä. Ja tää linkkas tosiaan Chiellinin kaa, tää linkkas niinku Salahin kaa, Pjanicin kaa, ketä näet nyt kaikki jo. Serie A-skuadeissa tää oli tosi hyvä. Tää oli ihan sika hyvä. Niin tota, tää oli tällainen yksi harvoista näistä halvoista korteista, itse asiassa Carvajalin lisäksi. Elikkä tota, muutama peruskortti on löytänyt tiensä tosiaan näihin mun skuadeihin, mutta aika pitkälti kuitenkin näitä totseja ja futtieskortteja ja kaikennäköistä muuta erikoiskorttia. Tai löytänyt tiensä mun joukkueisiin. Mutta sitten viimeisin, mutta ei vähäisin, eli otetaan maalivahti tosta vielä. Eli Stefan Ruffier oli tää nyt mun kakkosmaalivahtivalinta. Tätäkin mä käytin tosiaan silloin, kun mä pelasin tuolla Liigue 1 joukkueella tosi paljon, tai tosi pitkään. Niin tää oli mun sitten maalivahti silloin. Joo, eli totta kai, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että tosi vaikea niin kuin mokkeen yksin pitää joukkueet pystyssä, ja totta kai niillä tulee huonoja päiviä, niin kuin kaikilla tulee. Mutta tota, Ruffier nyt oli semmonen kans, ketä mä käytin tosi pitkään, ja oli suht varma kuitenkin maalivahti. Tähän olisi käynyt myös Hugo Lloris. Hugo Lloris oli mun mielestä kans niin kuin aika hyvä kortti, mutta Ruffier nyt voitti tota, tällä kertaa tämän.
tämmöiset kaksi squadia, eli tässä oli mun mielestä kaikki nyt parhaat FIFA-pelaat, mitä mä oon käyttänyt koko vuoden aikana. Niin kuin, ketä mä oon itse omistanut. Totta kai kaikki Tots, Ronaldo ja kaikki tommoset, niin onhan ne ihan saatana hyviä. Mutta mä en oo ikinä omistanut niitä, niin tota, sen takia mä en voinut ottaa niitä. Tosiaan tällaiset tiimit oli tällä kertaa. Eli jättäkää tosiaan mielipiteitä ja kommentteja, että ketä te olisitte itse henkilökohtaisesti vaihtanut noihin, tai noihin mun tiimeihin. Vai oliks ne teidänkin mielestä niinku sellaiset, ketkä oli ansainnut paikat noissa tiimeissä. Vielä muutama FIFA-video tulossa tästä FIFA 16 todennäköisesti ennen kuin mä rupean pelaamaan uutta NRiä. Kiitos taas teille katsojille. Me nähdään taas ensi videolla. Se on moro.